Onko mitään itsestään selvempää kuin vesi? Vesi on planeettamme ekosysteemin ydintä. Se on lukemattomien lajien koti. Vesi on politiikkaa, geopolitiikkaa, valtapolitiikkaa, turvallisuuspolitiikkaa. Vesi on komponentti, se on energiaa, se on luonnonvoima. Vesi on teknologiaa. Vesi on nähtävyys, virkistäytymisen lähde ja urheilun ja viihteen alusta. Vesi on välttämätöntä. Mitä on veden tulevaisuus vuonna 2050?